Tämä on kyllä eri. Tämä on erilainen. Ni hao. Oho. Täällä on hienoja kissoja. Näitä... Onnen kissoja ostaa. 13 euroa. Ups. Ei näe, pakko laittaa rillit päähän, kun on niin sokea. Se 18 euroa. Siitä. Pikkelis kokkelis. 7. Pikkelis kokkelis. Oi vitsi, täällä on tota... Kato, siinä on semmonen riikin kukkakin. Joo, tuo ja tuo mä haluan. Aika paljon se riikin kukka maksaa. 20 tai juu, 9 ja 30. Oho. 20-30. Täällä on vaikka mitä rumu. Mitä täältä löytyy? Suomalaisia. Ihme juttuja. Kiinalaiset ei pidä pyhäpäiviä. On kommunisti. Kissan tarvikkeita.
Toimisko on se täällä? Onko tämä halvempaa? 2 euroa. 2 euron kaa. Otetaan tuolla, jos se toimisi se netti. Netti ei toimi. Ты что, ты хворочи, что ты сейчас? Я так вот боли сейчас, вот нормально тыкать. Закрылся. Она опрыгка. Все истанет на меня. Что ты слышишь? Что тут будешь рубить? Ты еще раз не дарешь, зараз тебе не будешь. Mä ostan tämmösen kaapelin. Mä koitan, siinä vieressä on semmonen kaapeli, että tää on 2 euroa vaan. Täällä on kuule kaikkea kivaa romua täällä. Matkalaukkuja. 60. En mä mitään muuta osta. Tenemos un cable solo para un modelo, para valio, no. No, pues venga ahí. Bueno, voy a comprar más cosas, pero... Esta. Dos. Vale. Vale.